Heipä hei, tässä Sini Sieppi, tervetuloa tänne mun YouTube-kanavalle ja tänään ajattelin kuvata viestejä kaksoisliekeille. Ihana katsoja kyselikin jo viestillä siellä, että milloin tulee kaksoisliekki kuulumiset ja minähän sitten ajattelin, että katsotaan saman tien nämä kaksoisliekki kuulumiset nyt sitten. Ja pitemmittä puheitta lähdetään kuvaan tässä viestejä kaksoisliekeille. Tarotulkintaa tänään, missä mennään, kaksoisliekit, mitä kuuluu pyhälle feminiinille ja maskuliinille, kollektiivinen yleinen tulkinta, älä ota tätä kirjaimellisesti, tämä ei välttämättä sinun henkilökohtaiseen tilanteeseesi päde, vaan ota tästä ne osat, jotka sydämessä resonoi, ja haluan tiedottaa myöskin niitä katsojia, jotka kaipaavat enemmän kaksoisliekki-aiheista sisältöä, niin sitä löytyy, kun liityt tämän kanavan VIP-jäseneksi. Niin tuosta liity-napista, kun avautuu ne jäsenyysvaihtoehdot, niin VIP-jäsenyydellä saat sen kaksoisliekki live-striimin joka toinen viikko ja sitten joka toinen viikko tarot-live, niin siinäkin usein katson kaksoisliekki-aiheisia juttuja. Ja voit myöskin laittaa omia toiveita ja kysymyksiä, kuin myös ihan teille kaikille katsojille sanon, että ihan jos kiinnostaa jokin tietty aihe, niin voidaan eritoten kaipaan inspiraatiota tuleviin liekkiaiheisiin videoihin, niin voi aina laittaa vaikka tuohon kommenttikenttään aihetoiveita, ja sitten jos kaipaat henkilökohtaista tulkintaa, niin tee myös maksullisia tulkintoja. Tiedot löydät tuosta A-laatikosta, miten voit tilata ihan henkilökohtaisen katsauksen. Toki liekkiaiheesta kiinnostuneille suosittelen myöskin löydät liekkisi verkkokurssia ja liekkikoodeja. Löydät niistä myös tiedot tuosta alalaatikosta. Mutta lähdetään katsoa, mitä täältä tulee nyt sitten viestiä kaksoisliekeille. Saanko viestit, kortit, energiat tähän hetkeen ja tulevaan, missä mennään kaksoisliekit? Missä mennään kaksoisliekit, mitä näkyy nytten, mitä viestiä. Sauvat 8. Tässä nyt näkyy jonkinlainen äkillinen käänne. Sauvat 8 edustaa jotakin nopeata etenemistä, liikkeelle lähtöä. Voi myös olla energian avautuminen, eli nyt jos on ollut pitkään liekin kanssa tai liekkiyhteydessä hiljaiseloa, niin voi olla, että yhtäkkiä nyt sitten tapahtuu jokin avautuminen, kenties lähetetään viestejä puolin taikka toisin, mutta yleisesti kun tähän liekkimatkaan liittyy semmoinen energeettinen tietoisuuden muutos, niin mä katsoisin, että tää on niinku jotakin muutosta energiassa ennustaa, mikä tapahtuu yllättävästi ja äkillisesti ja laittaa ikään kuin vauhtia rattaisiin. Eli monillekin teille, jotka olette siinä omassa prosessissanne eläneet jonkinlaista hiljaiselon vaihetta, niin Sauvat 8 voi edustaa jotakin hyvin nopeaa käännettä. Nyt sitten tämä viittaa myöskin matkustamiseen. Onko jokin teistä nyt lähdössä esimerkiksi matkalle? Onko sinun ja liekkisi välillä maantieteellinen etäisyys? Sehän ei ole mikään probleema maailmankaikkeudelle, vaan hyvin hämmästyttävästi, vaikka olisi liekki toisella puolella maailmaa, niin yhtäkkiä ilmestyä siihen silmien eteen. Ehkäpä jollekulle on käymässäkin juuri niin, että
törmää siihen omaan liekkiin jossakin yllättävässä paikassa. Joo, äkilliset muutokset voivat liittyä myöskin pyhän maskuliinin työtilanteeseen, työelämään. Katson, että siellä on jotakin lanttien kuningashan voi kuvastaa, nimittäin raha-asioita, ja tämä on käänteisenä, niin joo, mä niin tulkitsen tämän nyt tällä tavalla, että niin kuin maskuliinin raha-asioissa tai työelämässä tapahtuu jokin yllättävä käänne nyt sitten tässä piakkoin tai on juurikin tapahtunut. Pahoittelen noita viestiääniä, mä laitan tuosta äänettömälle tämän puhelinlaitteen tosiaan. Joo, no niin, eli jotakin tämmöistä nopeaa liikettä, käännettä, joka voi liittyä myöskin pyhään maskuliinin työelämän työtilanteeseen. Ja ehkä joku niin matkustaa työn perässä, joutuu työn takia matkustamaan. Ehkä jompikumpi teistä matkustaa työn perässä tai jotain ja sitten niin tapaatte yllättäen vaikka lentokentällä tai jossakin bussiasemalla, juna-asemalla, jossakin kulkuneuvo, semmoistakin minä, että niin kuin voi ihan tulla vaikka yleisessä junassa tai linja-autossa nyt vastaan. Epätavallinen viesti tässä nyt tulee, mutta että samalla jos mietit siellä, jos olet pyhä feminiini katsomassa tätä tulkintaa, mietin, mitä se maskuliini siellä puuhaa, niin hänellä näyttää olevan niin kuin jokin iso käänne työelämässä ja koska liekit voimistavat niin kuin toistensa energiaa, manifestointia ja kaikkea tämmöistä, niin yleensä sen niin kuin huomaa, kun liekki on lähellä, että alkaa niin kuin nopeasti tapahtua, sä alat nopeasti magnetisoimaan uusia mahdollisuuksia, rahaa. Ja tässä nimittäin on kahdeksikko manifestaation ja voiman luku, mikä voi liittyä, niin jos sinulle sattuu äkillinen, kun tässä näkyy tämmöinen energeettinen muutos, jos sinulle sattuu tämmöinen niin kuin äkillinen muutos, että huomaat, että yhtäkkiä niin kuin energia virtaa tavallista paremmin, sinulle tarjoutuu uusia kullanarvoisia mahdollisuuksia, alat manifestoimaan rahaa, yhteydenottoja kenties joltakin muultakin kuin liekiltä, sillä hyvin usein tämä prosessi tekee hyvin vetovoimaiseksi, alkaa magnetisoimaan ei pelkästään sitä liekkiä, mutta myöskin ehkä muita ihmisiä, muut ihmiset, jos sinä olet kokenut tällaisen tietoisuuden muutoksen, niin olet hyvin puoleensa vetävä. Ja siitä myöskin tietää, milloin se liekki on lähellä fyysisestikin, kun tämmöinen energeettinen muutos selvästikin tapahtuu. Joo, sauvat kolme käänteisenä, maljojen 9 oikein päin. Joo, siellä näytetään niin kuin jotakin tällaista onnistunutta sopimusta kenties, jommalakummalla teistä on meneillään. No epäilemättä tähän koko tilanteeseen ja tähän matkaan liittyy se sielun suunnitelma ja sielun sopimus. Jos ajatellaan nyt, tämä enkeli voisi olla vaikka niin kuin se NS-sielun energia. Tämä aika hyvin voisi havainnollistaa nyt sitä liekki, eli tässä niin kuin, vaikka on kaksi henkilöä, niin sitten tuolla on tuo iso enkeli taustalla, niin näinhän se on, niin kuin, että tämä on se sielu ja tietoisuus on samaa, vaikka liekit ovat niin kuin kahdessa eri fyysisessä kehossa.
Ja sielu on suunnitellut tämän matkan jokaisen kannalta toki ainutlaatuisella tavalla, eli välttämättä sulla ei käy kaikki vaiheet yksin muiden kanssa tai tämän tulkinnan, mutta joka tapauksessa sun sielu on valinnut sinun kokemuksen kannalta juuri oikeat ihmiset ja asiat sun elämään, ja sulla täytyisi luottaa siihen korkeampaan suunnitelmaan tässäkin tilanteessa. Ja joo, nyt voi olla semmoista hyvien tunteiden aikaa tulossa. Huomaat, että energiat kohoaa ja tämmöinen energeettinen muutos tapahtuu myöskin siitä, että olet yllättäen hyvällä tuulella ihan ilman mitään syytä. Se voi ennakoida myöskin sitä liekin kohtaamista tai liekin, että liekki lähestyy sinua jollakin tavalla. No, liekin kohtaamista voi, tai liekkien yhdistymistä, sitä voi ennakoida, usein ennakoikin, yleensä ennakoi se, että niin kuin tunnet olosi erittäin hyväksi, tietämättä ollenkaan niin kuin mistä syystä. Joo, jäin vaan katsoin tuota sauvien kolmosta käänteisenä, että mitäköhän se sitten merkitsee tässä tilanteessa. Ehkä jonkinlaiseen risteyskohtaan on saavuttu jo aikaisemmin tässä prosessissa. Monikin teistä on tullut jo siihen pisteeseen tässä liekkimatkallakin, että ei voi enää entiseen tapaan jatkaa, vaan jonkin on muututtava, ja molemmat teistä voi aistia sen, että jonkin on muututtava, että se yhteys ei toimi enää sitä vanhasta energiasta käsin. Näinhän tapahtuu siinä sielun tunnistuksen vaiheessa, jonka jälkeen monesti liekit erkanee toisistaan, se energia pakottaa liekit erilleen, jotta tämä prosessi voisi tapahtua, jotta tämä prosessi voisi edetä, ja molemmat tietävät, että se vanhasta energiasta ei toimi, se ei toimi se yhteys sieltä ekotietoisuudesta käsin, sen on muututtava. Se on se asia, mikä tässä on muututtava, ja tämä energeettinen muutos, mikä täällä näkyy, niin se merkitsee juurikin sitä muutosta siinä tietoisuudessa. Ekotietoisuudetta sielutietoisuuteen. Otetaanpas tästä tämmöinen yksi neuvoa antava inkkari pakasta. Katsotaan, tuleeko tähän kohtaan jotakin lisäviestiä. Joo, siellä on, evoluutio, no tuohan on positiivinen tähän, koska kasvua tässä täytyykin tapahtua, kun se on tämä koko prosessin idea, saavuttaa nopealla aikavälillä nopeata henkistä kasvua ja tämä muutos, eli liekki katalysoi tällaisen nopeutetun henkisen heräämisen prosessin, ja tämä alkaa nyt tämä puu tässä vaiheessa tuottaa monenkin kohdalla hedelmää, että monenkin on päässyt siinä omassa prosessissaan jo siihen vaiheeseen, missä todella paljon on jo tapahtunut tällaista henkistä kasvua. Kenties jopa on aika jollakin tavalla auttaa muita, ainakin niitä. Jos olette hyvässä tilanteessa, sanotaanko vaikka näin, se kuuluu tähän aikaan, kaikki ihmiset. Nyt kun elämme haasteellisia aikoja, hirveitä asioita tapahtuu maailmalla, sotaa ja kärsimystä ja köyhyyttä ja niin edespäin, niin jos sinä olet hyvässä tilanteessa itse, niin silloin sun melkeinpä velvollisuus on auttaa muita, ja pyhä puu kuvastaa toisten auttamista. Ja se voi olla myöskin syynä sille, minkä takia sinua haastetaan ja laitetaan tässä prosessissa niin koville, minkä takia joutuu niin kovasti kärsimään, varsinkin pyhä Vemini menee useinkin sen hirvittävän myllyn läpi tämän prosessin ja miettii, miksi minun täytyy kokea, eihän tämä voi olla näin, minkä takia minä joudun niin kovasti kärsimään. Mutta se on juurikin sen takia, että sinä voisit sitten auttaa ja palvella muita.
sen, sun on käytävä läpi omissa nahoissa se prosessi, se ekon kuolema täytyy niin kuin käydä läpi, se eko täytyy ikään kuin siirtää syrjään, jotta sinä voit aidosti palvella. Me ei voida aidosti palvella, jos se meidän eko on tiellä, ja eko on tiellä myöskin tässä liekkisuhteessa. Useinkin sen takia se ei siitä niin kuin vanhasta energiasta ja asenteesta juurikaan toimi. Täytyy muistaa nyt tässä, kun näytetään sinulle tätä sielun sopimusta, että tässä on kysymys nyt jostakin suuremmasta kuin vain kahden ihmisen välisestä romanttisesta suhteesta, vaan tässä on kysymys jostakin niin kuin suuremmasta kollektiivisesta heräämisestä, ja myöskin kun otetaan huomioon, puhutaan aina sitä liekkien tehtävästä, missiosta, niin se voi olla myöskin, että monilla meistä on tehtävänä kun auttaa palvella omien henkilökohtaisten lahjojen kykyjen kautta. Jokaisella meistä on jotakin annettavaa tälle maailmalle. Mutta jos me eletään sillä ekotietoisuudessa itsekeskeistä elämää, niin kuin se hyvin usein pyörii oman navan ympärillä, ekotietoisuudessa käsin, niin me ei niin kuin olla valmiita palvelemaan, jakamaan niitä omia lahjoja muille sitten. Eli tavallaan tämä prosessi pehmittää. Tämä aukaisee, sulattaa ne sydämen muurit ja niin edespäin. Siitä on kysymys, evoluutiokortti tähän hetkeen. Katsotaan lisää, katsostellaan. Monikin teistä miettii, että mitä se pyhä maskuliini siellä, mitä hän ajattelee. Tietenkään ei ole hyvä keskittyä siihen, mitä toinen. Meillähän täytyy fokusoitua tällä matkalla omaan itseemme ja omaan prosessiin. Se on myöskin tämä niin kuin matkan tarkoitus, opetella rakastaa itse itseä ja niin edespäin. Liekki on vaan heijastus sitten siitä, liekki heijastaa sitä meidän sisäistä tilaa, ollaanko me rakkauden tilassa vai pelkoenergiassa. Pelkoenergia manifestoituu erillisyytenä myöskin siitä liekistä, ja jos me keskitytään siihen, mitä se toinen ihminen sanoo, tekee, tuntee, ajattelee, niin silloin me ollaan myöskin erillisyystietoisuudessa. Ajatellaan, että se toinen on meistä erillinen, mutta siitä huolimatta monikin teistä varmastikin nyt sitten haluaa tietää, että missä mennään. Joo, siellä, niin kuin, joo, sanotaanko näin, että siellä on niin kuin jotakin tämmöistä pettymystä nyt käytynä läpi. Pettymystä, raskaita ajatuksia liittyen myös tähän tilanteeseen. Joku tuntee itsensä niin kuin vähän petetyksi tai hylätyksikin tässä tilanteessa. Hyvin usein se feminiini on se, joka tuntee itsensä hylätyksi, mutta kyllä se heijastuu, kyllä myöskin maskuliini tuntee itsensä niin kuin hylätyksi aika ajoin. Ja jotakin sellaista siellä niin kuin ollaan jouduttu käsittelemään, myöskin niitä ikäviä asioita, tunteita. Tuossa näkyy kuitenkin tähtikortti keskellä, ja tähti kuvastaa niin kuin jotakin sellaista unelmaa, mikä on nyt tullut mahdolliseksi. Haaveiluja myöskin. Joo, jostakin syystä pyhä maskuliini niin kuin on vähän sillä tavalla, että pyhä maskuliini niin kuin haaveilee. Hänelle jotenkin tämmöinen niin kuin haaveksiminen näyttää riittävän tässä vaiheessa. Että voi olla vähän semmoista niin kuin passiivisuutta, että hän ei niin kuin lähde
konkreettisesti nyt sitten toimimaan saavuttaakseen nämä niin kuin unelmat ja päämäärät, vaan hän vaan niin kuin vähän niin kuin tämmöistä haaveilua on siellä nyt sitten tällä hetkellä energiassa. Kyllä pyhä maskuliini voi haaveilla myöskin feminiinistä haaveilla, mutta ei niin kuin jostakin syystä ollenkaan toimi sen niin kuin tilanteen eteen tai edistääkseen tätä tilannetta yhtään millään tavalla. Se voi johtua siitä energiasta, että pyhä maskuliinihan niin toimii vähän niin kuin tiedostamattomasti, että se energia ohjaa hänen toimintaansa. Eli kenties se energia ei ole vielä ihan niin kuin balanssissa ja sen takia tämä yhteys on vähän niin kuin, sanotaanko näin, että siellä haaveilujen tasolla tällä hetkellä monenkin kohdalla, niin tässä on niin kuin enemmän mielikuvitusta kuin konkretiaa nyt tällä hetkellä, siltä se valitettavasti näyttää. Vaikkakin tuolla näkyy se, että nyt saattaa sen niin kuin liekin kohdata tai häneltä saattaa tulla joku viesti. Mutta koska täällä näkyy tällä tavalla, että tässä on niin kuin jonkinlaista niin kuin haaveilun asteella suurimmaksi osaksi tämä yhteys, niin kannattaa olla varovainen sitten, jos ne sen liekin kohtaa tai häneltä tulee jonkinlaista yhteydenottoa, että ei sitten niin kuin, energialla sitten niin kuin, rupea jahtaamaan tätä maskuliinia uudestaan, tai se energia hyvin helposti sitten niin kuin, karkottaa uudestaankin, tai niin kuin tässä monestikin varsinkin alkuvaiheessa tapahtuu niitä yhdistymisiä ja eroja useampaankin otteeseen. Eli vähän niin kuin näyttäisi, että sieltä jotakin pientä merkkiä tulee, mutta sitten kuitenkin suurimmaksi osaksi tämä näyttää olevan tämä yhteys haaveilujen asteella. No mikä on positiivista tässä, niin huomaan, että kuitenkin jotakin edistystä on tapahtunut, että se sisäinen ristiriita ja konflikti, mikä on saanut aikaan sen semmoisen edestakas jappasun, että monesti liekkikin käy pyhä maskuliini, kuin myös feminiinikin, mutta tässä kun katsotaan, mitä pyhä maskuliini siellä touhuaa, niin näyttää siltä miekat kaksi käänteisenä, että niin kuin hän on päässyt jonkinlaiseen mielen rauhaan nyt tässä tilanteessa. Eli energia on todennäköisesti aika hyvin tasapainottunut jo siellä, että niin kuin hän ei koe enää sitä valtavaa sisäistä ristiriitaa, mikä aikaisemmin tähän tilanteeseen liittyy, vähän semmoista pettymystä ja pettymystä itseä ja pettymystä tähän tilanteeseen, miten asiat meni ja niin edespäin. Ja niin kuin siellä on semmoinen jollakin tavalla sisäinen ristiriita tähän tilanteeseen liittyen. Mutta todennäköisesti energia on tasapainottunut tässä vaiheessa jo aika hyvin, kun näytte, että pyhän maskuliini ei enää tunne tämmöistä sisäistä ristiriitaa, vaan on jopa alkanut haaveilemaan, että ehkä tästä nyt jotakin voisi tulla jopa tästä liekkiyhteydestä, siltä se näyttää. Kysytäänpäs tästä yksi avainkortti nyt tähän tilanteeseen. Joo, no niin, sanoin tasapainosta, niin eiköhän täällä tullut lääkepyörä, tämä on tasapainottuminen tai tasapainon löytäminen uudestaan. Juuri siitä on kysymys. Eli parannusta näkyy tässä tilanteessa. Tuohan on ilmiselvästikin parannuksen kortti myöskin tämä
lääkepyörä. Eli siellä on molemmin puolin niin kuin parannusta tapahtunut, mutta myöskin pyhän maskuliinin tilanteessa. Hänellä ei ole enää niin raskasta sisäistä ristiriitaa, eikä hänellä ole enää niin paljon niin kuin negatiivisia tunteita, ajatuksiakaan suhteessa pyhään feminiin, ja jopa semmoista vähän toiveikkuutta tai haaveiluakin voi olla ilmassa. Ja tämä voi myös kertoa jonkinlaisesta onnekkaasta sattumasta, myöskin hänellä saattaa jotakin semmoisia hyviä uutisia myös olla näköpiirissä. Kysytään seuraavaksi pyhälle feminiinille viesti. Mitä pyhän feminiinin tulisi tietää tässä tilanteessa? Saanko viesti pyhälle feminiinille? Kiitos. Mitä näkyy pyhän feminiinin tilanteessa tällä hetkellä? Joo, no tämä nyt vähän ehkä on semmoinen edelleen, että niin kun, mihinkä tämä prosessi vähän pakottaakin antautumiseen. Et ei ole paljon, niin kun, mitä sinä voit tehdä konkreettisesti tämän yhteyden tai prosessin eteen, sillä tämä ei ole nyt mikään tekemisen matka, tämä liekkimatka, vaan tämä on olemisen matka, sillä kysymys on sinusta itsestäsi ja sinä olet ihminen olemassa eikä tekemässä. Ja tältähän se tuntuu niin kuin henkilöllä kortin kuvassa monestikin tällä liekkimatkalla, että kun on niin kuin kädet ja silmät sidottuna, että ei oikein näe, on epätietoisuutta, tuleeko tässä koskaan enää mitään tapahtumaa, miksi mä tunnen niin kuin olisin umpikujassa, tuntuu niin kuin en voi mitään tehdä, kaikki keinot on käytetty. Ja joo, mut se yleensäkin niin kun edeltää sitä antautumista, että sä niin kun tiedostat sen, että ei ole enempää, mitä mä voin tehdä tai mitä edes tarvitsee tehdä, vaan transformaatio, silloin kun ulkoisesti ei paljon tapahdu, niin silloinhan sisäisesti tapahtuu. No, täällä on rakkauden enkelit jo avaamassa näitä kahleita, niin voidaan sanoa näin, että sinua on pidätelty tässä tilanteessa, koska sun henkilökohtainen prosessisi on tarvinnut aikaansa, tarvinnut aikaa tunteiden käsittelyyn ja itsesi tutkimiseen. Ja ylipäätänsä tähän prosessiin tarvitaan sitä aikaa ja tilaa. Siinä moni käy erakkovaiheen läpi, moni käy yksinäisyyden vaiheen. Moni käy semmoisia vaiheita, kun tuntuu, että mikään ei etene ja mitään ei tapahdu. Ja kunnes niin kun ymmärrät, että niin kun ei sulla oikeasti tarvitsekaan mihinkään päästä. Että sä et ole minkään muun vankina kuin sen oman mielen, yhtä kuin ego. Eli niin kun, jotta päästä sieltä ekotietoisuudesta, niin on niin kuin tultava tietoiseksi ylipäätänsä siitä, että minkä vankina minä olen. Ja sä tuut tietoiseksi, että sä oot ainoastaan omien ajatuksiesi vankina tässä tilanteessa. Eli joo, sinua on pidetty paikallaan pyhän feminiini aivan syystä, koska tässä ollaan tässä transformaatioprosessissa ihan ikään kuin ne perhosen toukat siellä kotilossa ja sieltä sitten kuoriutuu se uusi ihana perhonen aikanaan, mutta mitään ei voi pakottaa tapahtumaan eikä mitään voi niin kuin pakottaa syntymään ennen aikaansa. Sen takia sinä olet ollut niin kuin hieman kädettömänä tässä tilanteessa. Ja siellä nyt on jotakin sellaista vähän niin kuin semmoista pyhällä feminiinillä vähän niin kuin jotakin semmoista sanotaanko näin, että konfliktienergiaakin tällä hetkellä jollakin tavalla niin kuin haluaisi panna hanttiin tai ärsyttää jokin tilanne, mitä haluaisi kovastikin muuttaa ja tuntuu, että haluaisi niin kuin kapinoida vastaan ja
Siellä on, niin kuin, sulla on voimaa tämän niin kuin, tämmöisen vihaan taikka ärtymyksen takana, jos tunnet sellaista. Kaikki ei välttämättä tunne, mutta tässä tilanteessa. Mutta että täällä on jotakin tämmöistä sauvat viis, vähän tämmöinen riitaisa energia. Tämä nyt on siis, ei välttämättä siihen liekkiin liity, mutta että sulla on jotakin siellä vähän semmoista niin kuin riitaisaa energiaa, mutta tämä energia on sinun voimaasi, joka sulla tulisi käyttää niin kuin oman elämän muuttamiseen. Tässä voi olla kysymys myöskin jostakin niin kuin tämmöisestä yhteisöstä tai työtilanteesta. Monillehan tapahtuu tässä liekkimatkalla niin kuin ihan kokonaisvaltaisia muutoksia, vaihdetaan työpaikkaa tai vaihdetaan seuraa, koska täällä näkyy joku yhteisö käänteisenä, että niin kuin sä oot riitaantunut kenties jonkun entisen tuttavapiirin kanssa tai entisen yhteisön tai työ tai mikä tämä onkaan tavallaan, koska joo, sanotaanko näin, että tämä prosessi irrottaa sinua niin kuin ulos myöskin kaikesta muusta sellaisesta, mikä ei ole niin kuin linjassa sen sun oman sielun kanssa. Kun mietitään sitä, että sä yrität nyt niin kuin perhonen kuoriutua sieltä kotilosta, mitä se symboloi. Se symboloi niin kuin näkyväksi tulemista täysin omana itsenään. Ja jos se elämäntilanne ei sitten kaikilta osin vastaa sitä, kuka sinä todellisuudessa olet, jos sä oot jumissa jossakin yhteisössä tai työssä tai ystäväpiirissä, mistä sinä olet vähän niin kuin ulos kasvanut tässä prosessissa, niin monestikin semmoisia erkaantumisia tapahtuu ja joskus ne tapahtuu sen kautta, että yksinkertaisesti tulee jokin tämmöinen riita, joka hajottaa, semmoistakin voi olla jollakin meneillä. Olen huomannut tätä konfliktienergiaa nyt eritoten tämän viikon aikana. Osittain se tulee tästä kollektiivienergiasta, kun on sotaa ja näin, se vaikuttaa kaikkiin meihin nämä konfliktilevottomat energiat, osittain myöskin koen, että on tämmöisiä räyhähenkiä ollut liikkeellä nyt tässä pyhäinpäivän tienoilla, että niin kuin helposti tulee tämmöistä negatiivista energiavaikutteita, kannattaa suojella itseä sellaisilta, koska täällä on tämmöinen riitasa energia, mutta niin kuin, joo, sanotaanko näin, että sen liekin suhteen sä et voi oikein tehdä mitään, mutta sä voit tehdä kyllä oman elämäsi ja itsesi suhteen, ja siihen sulla tulee keskittää se energia, mikä sinulla on, pyhä feminiini, että niin kuin, miten sinä niin kuin etenet omalla polullasi ja teet niitä asioita, joista sinä tykkään vain itseäsi varten, niille sanotaan vihreätä valoa. Ja vihreätä valoa myöskin niin kuin kaiken näköisille muutoksille, mitä sulla on siellä ollut suunnitelmissa tai aikomuksena toteuttaa, koska ne kaikki edesauttaa tätä prosessia, että jos sinä haluat sen liekin kanssa yhteyteen, niin sulla täytyy olla linjassa sen oman sielusi kanssa. Elää oman näköistä elämää, jos sinä haluat liekin kanssa liekkiyhteyteen, koska liekki on sinä itse, liekkiyhteys peilaa sitä sun sisäistä tilaa ja hae sitä sisäistä tilaa, yhteyden tilaa ensimmäiseksi. Ja joo, voi tosiaan tämmöisiä uudelleenjärjestelyitä siinä ympäristössäkin. Itse asiassa tästäkin tuli kysymys, tai lähinnä palaute tosiaan ihanalta katsojalta, sulle kans kiitokset viestistä, joka laitoit sitä, että kun on erkaantunut sitä
vanhasta kaveripiiristä ja tämmöinen yksinäisyysvaihe, että oon puhunut jollakin videolla. Mä en muista millä videolla siitä taisin puhua, mutta kuitenkin tuolta kaksoisliekit soittolistalta löytyy. Ja kaikki videot ehkä monellakin on maininnut sitä, kuinka se useinkin kuuluu tähän asiaan, että niin irrottaudutaan ikään kuin siitä vanhasta matriksista ja sitten tulee semmoinen niin kuin erakkovaihe ennen kuin se uusi polku taas avautuu ja uudet ihmiset. Joo, elämä jatkuu näistä muutoksista huolimatta, sanoo tämä tikka-tikka-kortti täältä nyt nousee. Kahdeksikkoja aika paljon, se on tuommoinen voimatransformaation luku. Aloitetaan uudestaan, sun pitää yrittää uudestaan, kunnes onnistut. Kenties sä oot lannistunut aikaisemmin jossakin itselle tärkeässä asiassa. Sinua kehotetaan nyt sitkeästi vaan niin kuin yrittämään uudestaan myöskin tämän prosessin suhteen. Älä lannistu, vaan niin kuin yritä uudestaan niin kauan, että tulet onnistumaan. Onnistumaan nyt sitten, mitä sinä haluatkin tavoitella, mutta ihan selvästikin tässä nyt sinua elämä hioo ikään kuin vähän ne turhat särmät sieltä pois. Niin kuin tuo evoluutiokorttikin sanoo, että siellä tämä prosessi kasvattaa, mutta kyllä se on monesti vaikein kautta nyt se kasvu tapahtuu. Ja tikkakin voi kertoa, että nyt jotakin semmoista kenties vähän negatiivista palautettakin ollaan siellä saatu, mutta että sulla ei tulisi lannistua kuitenkaan siitä, eikä lannistua, jos niin koet tilapäisesti epäonnistuneesi jossakin asiassa, sillä sulla on mahdollisuus yrittää uudestaan. Myöskin tässä liekkimatkalla, jos niin se yhteys ei heti ensimmäisellä kerralla onnistu, liekki jälleen karkaa tai tuntuu, että niin kuin et onnistu sitä energiaa pitämään tasapainossa, niin tämä niin kuin antaa tämä polku sulle koko ajan uusia mahdollisuuksia kyllä, ne eivät tule niin kuin loppumaan kesken, mitä ikinä haluatkin saavuttaa, niin kun vaan sitkeästi yrität, niin kyllä sinä vielä tulet onnistumaan ja monesti tähän liekkien yhdistymiseenkin liittyy semmoisia vaiheita, että tullaan yhteen, erotaan, tullaan yhteen, erotaan. Erotaan, se liittyy tähän niin kuin tasapainotuksen vaiheeseen. Joo, että ole kärsivällinen, kyllä se siitä sun sielu ohjaa tätä prosessia, antaa sinulle kaikki tarvittavat ohjeet ja tiedot, mitä tarvitset tällä matkalla. Ja tosiaan, jos kaipaat lisätukea, niin aina voit varata minulta henkilökohtaisen konsultaation. Eritoten liekkiaiheeseen suosittelen henkilökohtaista konsultaatiota puhelimitse tai Zoomissa, mutta toki voin tarotkorttejakin vilkaista. Joo, ei muuta kuin ihanaa jatkoa sinne kaikille. Otahan kanava tilaukseen, jos et ole vielä tilaajana ja tykkää, jos tykkäsit tästä videosta. Mä jatkan bonusviestit vielä tonne jäsenten puolelle, eli VIP-jäsenet ja kanavan perusjäsenet näkevät sitten tähän tulkintaan vielä jatko-osaan, niin jos semmoinen jäsenyys kiinnostaa, niin sitä liity nappia kun painat, niin jäsenyysvaihtoehdot avautuvat sinulle. Hei hei!